Nimi on Petri Lehtonen ja toimin SSAB:lla tutkimus- ja kehitysinsinöörinä. Ja mitä tutkimus- ja kehitysinsinööri tarkoittaa, eli käytännössä pyritään etsimään ratkaisuja, että miten niin saataisiin prosessista tehokkaampi tai sitä optimoitua tai tuotosta esimerkiksi parannettua. Parasta tässä työssä on oikeastaan niin erilaiset ihmiset, joiden kanssa pääsee työskentelemään. Kuten esimerkiksi kun tuonne prosessiin menee tuotannon puolella, niin siellä tapaa erilaisia ihmisiä ja heidän kanssaan sitten oppia näkee. Ja heillä on kuitenkin sitä käytännön kokemusta aika paljon siellä, niin heiltä saa hyviä oppeja, vinkkejä, että miten niin jotakin asioita kannattaisi ruveta kehittämään, mitä kannattaa ottaa huomioon, jos jotakin suunnittelee. Tämä ala, missä työskentelee, on monipuolinen. Esimerkiksi SSAB:llakin on useita erilaisia laitoksia, on sulan kanssa tekemistä, on kiinteän materiaalin kanssa tekemistä. Et jos niin haluaa vaihtelua, niin sitä niin voi osastojen välilläkin hakea erinäisiä paikkoja sisäisesti ja sen mukaan sitten hakea niin sitä uraa kehittymistä. SSAB valmistaa erikoislujia ja kestäviä teräksiä, niin esimerkiksi niin pystytään niin tekemään ajoneuvoihin kevyempiä lavoja, jotka sitten taas vastaavasti pienentää polttoainekulutusta, kun se ei ole enää niin painava se lava, mihin sitten kuorma otetaan ja lastataan näin. Vaikka niin lukiossa olisi käynytkään pitkää fysiikkaa tai kemiaa, niin se ei millään tavalla poissulje tätä uramahdollisuutta, sillä jos oikeasti kiinnostaa ja on halua oppia, niin sen kyllä oppii koulun aikana ja viimeistään sitten työssä.